Cypex Cloudset iSize on markkinoiden ensimmäinen rotaatiotoiminteinen turvakaukalo. Tämä käyttöaika on 45 sentistä aina 87 senttiin saakka ja jopa 13 kiloa asti. Tämä on helppo irrottaa jalustasta ja kiinnittää vaunujen runkoon. Ajattelit vaan väliin ja se on siinä. Tässä kaukalossa spesiaaliominaisuus on kallistusominaisuus, eli tämän pystyy kääntämään pötkölle aina auto ulkopuolella. Yleensä kaukaloissa ollaan aina vähän niin kuin istuvassa asennossa, ja sen myötä kaukalossa maksimikäyttöaika kerrallaan on 2 tuntia. Eli kun lapsi istuu vähän niin kuin pystyssä, niin keuhkot pääsee painumaan pikkuhiljaa kasaan, ja happisaturaatiot laskee, eli 2 tuntia on sitten se maksimiaika, mitä siellä saa kerrallaan olla. Mutta tämän makuasento-ominaisuuden ansiosta ei tarvii restailla sitä, että kauanko siellä kaukalossa on oikein pötkötelty. Eli huippukätevä juttu, etenkin näissä travel system-ominaisuuksissa, mutta myöskin, että jos tullaan kotiin, lapsi on nukahtanut autoon, ei muuta kuin pepe sisälle ja kääntää kaukalon pötkölleen, niin siellä saa jatkaa uniaan. Cypexin baseset jalusta kiinnittyy aina isofikseihin, eli kuvataan fiksit vaan kiinni, kiristellään mahdollisimman liki selkänojaa, kutellaan jalkalastiaa ja se olisi sitten siinä. Kaukalon kiinnittäminen jalustaan onnistuu sekin melko helposti. Kun isofiksit on kunnolla kiinni, muuttuu indikaattori vihreäksi. Tää rotaationapit löytyy molemmilta puolilta kaukaloa, eli on helppo operoida kummalta puolelta tahansa. Jalustan takaosasta puolestaan löytyy omat väriindikaattorit, mitkä kertoo, kun kaukalo on kunnolla kiinni jalustassa, jalustan jalka on kunnolla lattiassa ja rotaatiotoiminto on matkustusasennossa. Kaukalon irrottaminen tapahtuu painamalla ensin vihreä nappi pohjaan ja nostamalla harmaasta ylös. Jos käytössä ei ole isofiksejä, niin pelkän kaukalon pystyy laittamaan myöskin auton vöillä kiinni. Eli lantiovyö pujotetaan tuosta lapsen kropan päältä ja ylävyö tulee sitten selkänojan takaa. Sitten vaan pistetään vyöt lukkoon ja kiristellään niin, että ne on napakasti kiinni. Kaukalossa on käytössä 3-pistevaljaat, eli tänne on tosi helppo laittaa lapsi kyytiin, kun ei tarvitse pujotella käsiä mistään henkseleiden takaa, vaan tuodaan vyöt settinä haarakappaleeseen ja kiristellään niin, että ne on napakasti kiinni. Pienentäjä pehmuste lähtee yleensä muutaman kuukauden ikäisenä pois, sieltä saa HP-fanalle lisää tilaa. Niskatuki nousee portaittain 11 eri asentoon ja vyöt liikkuu mukana, eli niitä ei tarvitse pujotella missään vaiheessa. Kaukalossa on superpitkä XXL-kuomu, missä UPF 50+ suojaus. Lisäksi kun kuomu ei ole kiinni tässä kantokahvassa, niin tänne mahtuu hyvin myöskin käsiväliin, eli on mahdollista kantaa myöskin käsikynkässä. Ja tosiaan kun tässä on tämä rotaatiotoiminto, niin kaukalo on helppo napata jalustaan kiinni, vaikka tämä jalusta olisi käännettynä sinne ovelle päin. Eli jeesaa esimerkiksi ahtaissa parkkipaikoissa ja muutenkin vaikka isomman lapsen kanssa. Ja toisaalta myös jos napataankin lapsi vaan ulos, ilman otetaan kaukaloa matkaa, niin pikkusenko helpottaa. Toisaalta esimerkiksi jos tarvii pysähtyä vaikka syöttämään lasta tai muuta, niin se on helppo pyöräyttää myöskin keskipenkin puolelle. Cypexin turvakaukalossa on käytetty spesiaalimpaa runkorakennetta, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että jos tulisi törmäystilannetta, niin törmäysvoima ei pääse koskaan tuonne lapseen saakka, vaan se ohjautuu runkoa pitkin tuonne taaksepäin. Lisäksi täällä on LSP-systeem siiveke, lisäsivutörmäyssuoja, mikä nostetaan pystyyn lähinnä auto ovenpuoleiselle sivulle. Eli se, että jos tulisi sivuttaistörmäystilannetta, törmäysvoima osuu ensin tähän palaseen, tämä vähän niin kuin hajoaa sieltä alta pois, vie terää törmäysvoimalta, mutta ennen kaikkea ohjaa sinne runkorakenteisiin takaviistoon mahdollisia kuormituksia. Kaukalon kantokahva on mahdollista kääntää eri asentoihin ja ajoaikana se on aina tässä pystyssä. Tähän samaan jalustaahan saadaan myöhemmin kiinni myöskin Cypexin Siranat Z-iSize, eli tätä jalustaa pystyy käyttämään sinne noin 4 ikävuoteen saakka. Kaukalosta Siranaan siirrytään keskimäärin noin 10 kuukauden hujakoilla. Siranan käyttöaika toki lähtee 45 sentistä ja toisaalta kaukalon käyttöaika menee jopa 2 ikävuoteen saakka. Koska lapset on yksilöllisiä, niin tämä siirtymävaihekin vaihtelee tosi paljon. Cloudi on saatavilla sileillä peruskankailla, lisäksi löytyy denim-tyyppiset pluskankaat sekä ihan sairaan makeita fashion-kuoseja.